Ammatikseen Idols-juontajan töitä tekevä Niina Herala on bongannut käytävältä seuraavan kilpailijan. Mitäs Juuso-poika täällä? No, tulin tuolta Joensuusta tänne koittelemaan. Joensuusta tuli. Mikäs sä oot miehiässä? Ihan hetero. Ihan hetero, okei. Juuso on miettinyt alan vaihdosta. Vois koittaa, että pärjääkö yhtä hyvin viihdealalla kuin kauppa-alalla. Oletko pärjännyt kaupan alalla? Kyllähän mä tuolla merikonomikoulussa on saanut 3. Kakkosikin. Ja nyt katsomme, pelastaako musiikki sinut liike-elämältä. Selvä. Mitä ajattelit laulaa? Popedan matkalla Alapulaan. No niin, Tampereella kun ollaan. Pullat pystyyn, taikina nousee, baby nyt leivotaan. Olen kaupungin tavoitteluin nukkomies, heitän hiivat tosta vaan. Munat tarttee pullien päälle, laitetaan kun paistetaan. Mahtava tuoksu uunista nousee, se ilmassa haistetaan. Hei tyttö, olen matkalla Alapamaan, mennään yhdessä leipomoon. Olen matkalla Alapamaan, jos mestari leipuri on. Mestari leipuri on.